Kutsi, miksi sun hiirimatto näyttää tuolta? En mä tiedä. Ei kukaan edes huomaa, että hiirimatto on No. Mä en oo varmaan ikinä selvinpäin pelannut. Mitään muuta ei tarvitse maalaa, kasi pitää maalaa sen lopussa. Joo. Käsipalloksi menee. Oho. No. Ei. No. Ei muuta. No. Keke. Vähän hauska. Tämmönen lämpäinen pelei. Ei kai se ihan hyvät tututteet. Moi Sauna. Moro. Mitä kuuluu? Ja hyvä. Hyvä. Vähän se. Ai jaa, monelta sä lähit? Kasi. Juu. Mitä meidän GM tekee? Sulla on toi pullo. Yeah. Toi on kyllä siis, toi on vaan niin massiivinen. Onkaan vähän vaikea liikkua. Hello everyone. Tää tuntuu niin oudolta. Long time no see. We are back with Sisu Journals. Tosiaan ollaan Heimon tiloissa tuonne Flipped. Mut tää on oikein kiva. Mä oon nyt tässä aktiviteettihuoneessa. Tässä on kyllä bilispöytä. Ja mitä kaikkea täällä muuta on? Dartsia ja täällä voi pelaa pleikkaria. Mutta tosiaan päivä alkoi sillä, että kokoonnuimme tänne. Sitten pelattiin... Mitä me pelattiin? Me pelattiin vähän bilistä siinä alkuun. Sitten oikeastaan jengi alkoi tulee tänne ja sitten aloitettiin ekat skrimit ja ne oli Ranskaa vastaan. Ja nyt me pelataan Espanjaa. Ja se on aika lailla, musta tuntuu, että tämän päivän toi aikataulu. Tätä on vitullinen viini mun ääni. Tuu tänne, Paavo. Paavo, kuuntele. Kato tätä ja kuuntele. Ei. No! How can play? Vähän haastaa. Mun komisset tulee aina vähän silleen. Moi Vestola! Moi. Ketä on voitolla? Ghosti. Suussa nää sun ylipäätänsä. FN, miksi sä hävit Ghostille? Se, että mä menen sut toppelain. Eikö sä mitäs öynää? Ei. Mitä siellä tapahtuu? Ja käsinojat pois. Ikuinen tuolikeitto. Jep. No, oli helposti onneksi. Lähtee pois. Mitä sitten? Mä oon viideen, koska mulla oli näppäin, eikö mulla Juhani näppäin edessä. Mä hajumista. Hidden the left earbud. Ja siellä on joku... Onks meidän gamerilla on niitä IT-ongelmia? Jossain siellä on sellainen pieni Niin. koloni. En mä kyllä näe mitään kolmaa. Mut siis se on piilotettu niinku... Come on now. Tääkö? Onko se muuten ollut ladattu? Enää. Tästä näet Kutsi nyt upean lanisetupin. Mikä toi? Tietysti mikä tää on. Joku kylmä. Suomi kylmälaukku. Oho! Mitä? Tää FIFA, onks FIFA? Niin siis tää on varmaan oikeesti e-jalkapalloa tehty nimenomaan siis FIFAn pelaajille. Paavo, otetaan käy matchi. Okay. Oh my god. Mut mun mielestä ihan kätevä. Siis oikeesti kun sais koneen tälleen vietyä vaan messissä, niin Niinpä. helppo mennä. Brändin mukana se. Toi sairas. No, vedetään näin. Hashtag not sponsored. Okay. Näkeekö sä?
Onko? Saanko sitä 30 aikaisemmin? Niin. Sä voit kulkea ton mukana ja sitten lukee aina pari vitsiä joka tunti. Eiku 1 vitsi tunnissa. Ei mä voi lukea tämmöstä ääneen. Do it. Ei se tarvitse niin miettiä. Ei, tää oli Finland cancelled. Oh. Onko siellä sellaisia? Kyllä aika lailla paljon myös. Pitäisikö myös? Onko siellä yhtäkään? Go ahead. Pahoillani. Tohtori, luulen olevani kärpänen. Tule alas Mietit, seinälle. että meillä on jotakin kaveria, on vähän vihun sama. Okay, I'm out of here. Tosiaan ollaan Heimon tiloissa. Nämä on uudistunut nyt todella paljon viime kerrasta, jos muistatte niitä. Täällä vaikka mitä. Mut siis eiks meidän dipsipelaajat osaa Tanssittaa. Osaan. Ei. Vai Claudi? Siellä on GM, Mr. GM. Tää on niin outoa, kun nyt tässä on niinku etukamera. Mä näen itteni nyt koko ajan. Häh? Näytätkö sen kuvan minkä edes? Se oli Pikachu mun takana. Mitkäs meidän planit on ollut tänään, Kuhnu? Valmistele toppia. Tavattiin tai tultiin käytännössä niinku iltapäiväksi tänne 2 jo ja ekat skrimit 5 Ranskaa vastaan ja nyt Espanjaa vastaan. Tänään setupit ja skrimejä huomenna sitten enemmän. Video. Ei tää nyt Jep. Päivä, mutta muuten ihan tällainen peruskaava. Perus ensimmäinen päivä. Vähän silleen totutellaan paikkaa ja syödään ja... Ja aina noissa setupeissa jollain jotain ongelmaa. Tuli ihan ihmeellinen bugi esimerkiksi kutsilla, että se äänet tuli peliin viiveellä, vaikka ne kuulokkeet oli kaikkialla muualla oikein. Äänet tuli viiveellä. Mut nyt aika lailla alkaa näyttää hyvältä. Kyllä, joo. Jep. Kaikki skulaa. Jep. Me mennään Kuhnunkaan nyt varmaan kauppaan. Varmaan paskan mun. Käydään kaupassa. Ostetaan kaikkea snacksia. Ostokset on hankittu. Semmoinen tähän sinisellä tässä. Kuhnu meni tohon sivuun, että pystyi laittamaan se aurinkolasit päälle. Ei voi kulkea ilman. Aivan. Eikö se sen aloitus tapaa? Meidän coachi on saapunut paikalle. Vilkuta Olli vlogille. Hello. Okei. No vaan.
126. Ei! No. Mä pidän enkkaa, by the way. Mitä hitto? Näin? Oh, ota kiinni! Yes! Hello. It's day 2. Kakkospäivä bootcampista. Mä olin tänä aamuvuorossa, niin I'm making my way. Tepastelen tällä hetkellä nyt vasta tuonne bootcampille. Katsotaan mitä pojat on siellä tehnyt. Toivottavasti vodannut ja pelannut paljon. Kohta nähdään. Tulisiko joku avaamaan? Hello. We're here. Mitä toka päivä on mennyt? Ihan ok. Joo. Gamerit heräs vähän aikataulua myöhemmin, mitä piti. Mikä on vähän? No, Tiihonen oli vasta 3 täällä, 2 tuntia myöhässä. Eikö se ollut vasta 4 täällä? Eikö oliko 4? No, Joku sanoi, että okei. No niin. Kaikki muut saatiin voida. Hienosti. Mitkä scrimit siellä on menossa? Anyone's Legend, eli käytännössä niinku UK. Okei. Niin aivan. Yeah. Day 2. Siinä on Vestola. Ja sauna. Sitten näitä meidän uusia tulokkaita. Gucci F:n. Sick hair. Gucci. Mitä on mennyt scrimit? Tosi hyvin. Peukku. MP-sauna. 55. Haloo. Tää on käsipallo for sure. Siis Dewey on nopeampi puolissa tässä. Tuossa on pikkunä. Ja mä kyllä oikeesti näpytän taas. Olli, millainen päivä teillä on ollut tänään? Mitä kaikkea te olette tehnyt? Me ollaan syöty hyvin. Sitten Minee siinä. pari kertaa burgeria ja me ollaan triplet lokattu vielä on Saksa jäljellä ja hyvin kulkee. Nice. Mikä sieltä tuli? Ja vielä 2 kädellä. Mikä se sun score oli, Olli? 249. Hyi vitsi. Oliko sä mennäs? Onko sä punaista? Joo, punaista. No niin, sauna. Näytän niille. Miten sä oot tehnyt? Paljon se oli? 130. Nice. Ei tuu mitään. Joo, mut kuhnun pitää kokeilla. Punainen nappi. Joo, punaista nappia vaan. Lähti. Okei, locked in. Näkyykö tässä se ikä? Ei riitä. 88. Aija hei. Ja mä olin ihan käriseen vielä tossa loppuun. Onks tää jotain tämmöstä jonkin sortin iPad kit? Pahintahan tässä on, että nää junnut ei edes tiedä mikä tämän pelin nimi on. Tämähän on Mikä tän peli? Speden peli. En mäkään tiedä.
Ei. Kurkku. 310. Miten toi olisi mahdollista? Onks Ghosti koittanut? Tuu vaan. Asullakin ihan hyvät reput. Mä oon kattonut sitä kirikoa niin paljon. Mä luulen, että mulla on ihan hyvät reput. Mulla on melkein... Joo. Paljon? Otan 8. No ihan ok. Parempi kuin Kuhnulla. Mut myöskin mä oikeesti sanoisin, että se olisi hälyttävää, jos mä saisin paremman tuloksen kuin nää. Kuka tätä ei oo kokeillut vielä? Onks Vessi kokeillut? Mä en oo. Sun pitää kokeilla. Oo. On. On. Jep. It's in the contract. Paina vaan punasta ja sit se lähtee. Ei paha. Sä et oo vielä... Se ei oo huonoin. Kuhnulla on vieläkin huonoin. Paljon Ghosti söi? 108. Nyt tulee se maitonkki. Maintankki aiemmin. Paina vaan punasta ja sit se lähtee. Paljon. Claudi. Oi. Paljon. Grand reveal. No! Maintankki. Oh no. Onks joku... Mä menen ja toista. Another challenger. Mitäs toimii? Painamaan tässä. Paina vaan punasta ja sit se lähtee. Ei, 82. Paljon suuli? Okei. No niin. Let's go. Jengi pelaa vielä vikaa skrimiä. Sitten nekin pääsee nukkumaan. Ja sit huomenna aamulla team lunchille. Pelataan vissiin Espanjaa nyt. Jos mä muistan oikein. Tuossa on mä. Hyvää huomenta. Päivä 3 bootcampista. Me ollaan tosiaan täällä Aalto-yliopiston kampusalueella. Ja sitten me ollaan tuossa Otahallisheimon tiloissa. Tää on kyllä niin kiva tää paikka. Täällä on kunnon tämmönen oma niinku campus-fiilis. Se on aika jees. On tosi nättiä. Kaikki tykkii, kaikki on vihreätä. Ihanalta. Hyvää huomenta. Meillä on täällä ensimmäinen Ranked Warrior, Mr. Coach. Odomme kuhalle. Don't die! Huomenta herran manageri. Mitä kuuluu? Ihan ok. Mä etsin sulle sitä adapteria. Mitä? Niin etsimään sulle heti sitä. Kiitos. Tosiaan sua. Nähäkin instana. Hyvää huomenta! Se on FN. Hello fun. Oi oi.
In Finland we have this ruokabotti. On niin säpä. Eikö parasta siinä se, että kun se safka tulee ja sä avaat sen, niin se soittaa sulle biisin. Niin, Terve. oikeesti. On niin säpä. Mä en oo ikinä vielä tilannut näillä. Mihin me ollaan menossa, Fan? Ghost, miksi lähdet mua karkuun? Pelkääksä sä mua, Ghost? Mihin sä meet? No vaikka tietysti on koko maisemia. Niin. Ei, mutta on niin. Mut kukaan ei tullut siis kopottelemaan tai mitään. Ei mä ainakaan herää. Ei meille kertoo, että sekä tuli vihellyloista. Mä sanoin teille. En mä ainakaan kuullut. Se on noin näin. En kuullut. Toi vaan naurupuhelimessa. Eikö sä ole laittanut ne ohjeet? Mistä screenshotit teille? Mä otin vaan koodin. Junnut ei tiedä hotellin checkout-käytäntöjä. Ja se, että jos laitetaan jotain tärkeät screenshotteja, niin niitä ei lueta. Kutsi nyt. Mä voisin ottaa yhden El Pimbon. Oho. Älä ei sitä. Hei, tää on just sitä kontsaa, mitä tarvitaan. Ei kun laageria. Mikä se on? Mikä näissä oli? Tässä meksikolainen laageri. Juu. Nice. El Bimbo. Operaatiot. Eat your greens. Pitää syödä vihreää. Gold. Boom. Joo. Joo. Mikä? Okei. Tässä oli 2023 kesäbootcampi. Toi oli kyllä kiva paikka. Okei, apua, nyt mä menen puskan läpi. Mä oon tosiaan mun päivä bootcampilla nyt loppu. Pakko mennä muihin oikeisiin töihin. Oli tosi kivat bootcampit nyt, että ihan superkiva tila. Ja hyvin meni. Ja kiitos tosiaan meidän tukijoille, että me saatiin hoidettua tää bootcampi. Kiitos Totex Oy, Seono Oy, Suomen elektronisen urheilun liitto. Kiitos Suomi OV. Kaikkien teidän takia tämä on mahdollista, että Suomessa voidaan vielä pelaamaan maailman tasolla pelejä ja bootcampeilla ja tehdä tämmöistä kaikkea hauskaa.